Moi vaan kaikille! Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Xiaomi Suomen kanssa ja tämä on kuvattu kokonaan tällä nyt Mi 10T Pro -puhelimella, josta löytyy muuten ihan älytön 108 megapikselin kamera. Ei muuta kuin hyvää joulua sinne ja nauti filmistä. Moro! No niin! Hannalle olis täällä. Tuleeko Hanna hokeimaan? Hyvä joo. Joo, istupa vaan mukin sirkki sinne. Ole hyvä, hyvää joulua, Nuri. Yes, yes. Kiva. Yes, okei, okay. Mitäköhän täällä voi olla? Katso, avaa se. Avaa nyt, avaa nyt. Paistinpannu. Mut eikö sä aina halunnut nimenomaan tää paistinpannusta? Paitsi sä sanoit silloin aikaisemmin syksyllä, että me tarvittais uusi paistinpannu. Niin, joo. Oon mä kyllä joo sanonutkin, että tälle olisi käyttöä. Kiitos. Ja Jerelle. Jerelle onkin tää. Hyvää joulua, Jere. Ootko Jere on kyltistä? Mitä? Totta kai mä oon olla. Poppi tietää, että on välttämättä ollut. Mitä sä höpötät? Jouluja. Sieltä tulee. Eikä. Jep, se on just se kello, mitä sä halusit. Ei vitsi, tää on ihan täydellinen. Ole hyvä. Kiitos. Miten muistit mä tajun? Kyllä mä vaan laitoin sen muistiin. Onks seuraavaksi mitä? Annalle on tämän näin menevän nopeammin. Ei vitsi. Onks tää se uusi suoristusrauta, minkä mä halusin? Parempaa. Okei, okay, apua. Mitä helvettiä? Siis ihan tuliterä. Siis tälläkö sä ajattelet, että mä harjailen jotain astioita? Niin, no sitä paistinpannua. Pitäähän se kato, tällä harjataan puhtaaksi ja sitten liede voit tällä pyyhkiä kanssa ruoantajon jälkeen, että kukas muukaan, sullahan mä sen ostin. Jep, totta. No, eikö se ole aina parempi, mitä paremmat työvälineet on siellä keittiössä? Joo. Eikö niin? Joo. Mikäs on toi seuraava lahja? Jerel! Okei. Mitä sä oot tällä kertaa mun päämenoksi oikein tätä hommannu? Taas jotain hienoa vaihteeksi minä sinulle. Ei vitsi. Ei. Onko? Sitäksi on uusi puhelin? Juurikin se. Mä muistin, kun sä sanoit, että sä haluut sen, kun toi on niin kuin paras, mitä markkinoilla on, niin... Ole hyvä. Rakastan sua niin paljon. Siis ihan muutenkin kuin vaan tän takia, mutta niin kuin... Uusi Xiaomi Mi 10T Pro on jokaisen naisen unelma, joka laittaa äijänsä kuvaamaan itseään. Siinä on 108 megapikselin AI-kamera optisella kuvaanvakaajalla. 144 Hz näyttö on yksi markkinoiden parhaista näytöistä, ja se takaa parhaan mahdollisen kuvanlaadun muun muassa urheilun ystävälle. Tätä kaikkea ja paljon muuta on Mi 10T Pro. Hanki omasi osoitteesta getxiaomi.fi. Kiitos, pukki. Ja mun mielestä pitää jättää aina paras viimeiseksi. Mitähän se pukki on löytänyt sulle sieltä? Mä en malta odottaa. Siis mitä helvettiä nyt oikeesti? Mitä? Luulet sä, että mulla on tän kokonen perse? No. Siis miten nää? Siis, oot sä tosissas? Niinhän kannattaa aina jättää vähän kasvuvaraa kaikki. Ja mikä tää WC-kukka on? No, eikö ainahan te naiset tykkäätte, kun saa kukkia tai kukan, että sehän WC-s välillä vähän niinku haisee niin sun jälkeen. Niin... Nyt oikeesti ulos! Häivy tällä sekunnilla, älä... lähde, älä koske muhun, lähde!
Aina sama farssi joka joulu. Aina. Tänä jouluna mä oikeesti näin vaivaa noihin lahjoihin. Tää oli vikatikki. Mä päätin, että jos tänä vuonna tää taas toistuu, niin sä saat kyllä lähteä. Tää oli tässä. Älä koske. Sen uuden puhelimen. Siis mä en vaan oikeesti tajua, kun musta tuntuu, että se ei yhtään ajatellut mua niissä lahjoissa, mitä mä haluaisin. Mä annan sulle yhden vinkin. Unoha se Jere ja mene elämässä eteenpäin. Sulle tulee ihan varmasti joku parempi mies vastaan. No varmaan pitäis. Joo, kyllä pukki auttaa. Mitä helvettiä? Sinä. Pertti! Oot sä joulupukki oikeesti? En. Mä oon vaan ihan keikkapukki. Satuin tähän näin. Ei hitto sentä, siis sä oot sinä, joka on suunnitellut tän koko homma. Tän koko kuvio. Joulu. Ja arvaa mitä. Mulla ei niinku pienintäkään aavistusta, mitä mä ostaisin Hannalle joululahjaksi. Mä kysyin siltä, että mitä sä haluut? Vastaus on, en mä tarvii mitään. Niin, mut nehän kato aina sanoo tolla tavalla. Siis vaikka ne oikeesti haluu, niin silti. Oikeesti se haluu. Mitä? No kande lähtee miettimään, kato siltä kannalta, että mikä helpottaa sun omaa elämää. Tykkäät sä tehdä ruokaa vai syödä ruokaa? No ehdottomasti B. Syödä. En mä tykkää mitään tehdä. Siinä tapauksessa ostat sille paistin pannun, eiks vaan? Aa, niin et se tekee sitä. No, tykkäät sä siivota? No en helvetissä, mä tykkään sotkea. Näin mä ajattelin. Siinä tapauksessa ostat sille tiskiharjan, ehkä joku rätti kylkeen. Onks toi ihan niinku, jos miettää, että joululahjaksi? No, mä tiedän, onks toi jotain parempaa mielessä. No ei mulla kyllä oo. Nyt tuli mieleen, että pikkuhousta on kanssa aina hyvä lahja. Mutta muista, kun ostat, niin otat sellaisen reilun kasvuvaran. Se on ihan yleinen sääntö, kun naisille ostaa pikkuhousta. Ja kukka taas. Millainen kukka? WC-kukka. Musta tuntuu, että nyt mä sain niinku kiinni tästä sun ajatuksesta. Tässä on oikeesti aika paljon järkeä. Mm. Hei, mä lähden saman tien. Ai, yes. Oikeesti. Älä usko. Hei, uskot sä uijariin? Siis, onks tää totta? Mikä? Oot sä ollut se, joka on näitä lahjoja neuvonut? Mitä? Miksi? Perkele, miksi sun pitää Ere olla näin välkyt? Olla just menossa maaliin. Mä oon ollut rakastun sua, Hanna, jostain eskarista asti. Ja sitä paitsi sun joulutortut, no niin saatanan hyviä. Onks niitä täällä muuten jossain? Joo, keittiössä ehkä. Okay. Pitäis nyt olla vielä pari. Miksi? Eikö sä ymmärrä? En mä voi jakaa mun tyttöystävää vaikka joulun jakamisen juhlaa. Mut! Vertti, me ollaan oltu niin pitkä ystäviä, että mun on pakko ymmärtää sen himosua kohtaan. Siis kyllähän mäkin himoitsin sua. Ja jos puhutaan totta, niin Hanna on oikeasti paras tyttöystävä, mitä tämän maan päällä voi löytyä. Mulla on yksi ehdotus sulle, jos sä haluat selvitä tästä jotenkin. Okei. Jere, oikeesti mun paras joululahja on se, että mä saan olla sunkaan. No niin. Sitä mäkin sille Vertille sanoin, että ihan turha mun on mitään lahjoja ostaa, tiäksä.